sinne, jos mä... Joo, kun se on aina pussi viime. Hei naava, onko se kuin vitu märkä? Se on varmaan märkä, kun se on tuossa isolla. Mutta tää on sen verran alhaa. Kyhyäkkä. Ei, tää on kuiva. Se on kuivikas. Oh, kuivikasta. On vähän kostiakko. Sitten täytyy se siellä. Sitä vie sinne. En mä tarvinnutkin ottaa sitä. Niin juu. Tuntuu se täällä olemaan, kun tän kautta mä en mäkin näin. Niin juu, välipysäkki. Niin. Taidon näytä videolla. Niin, mä lyön tätä pomoa. Näin! Ja mut sairaan. Ne. Ei mihinkään sairaalaan tästä nimeltä. Ei mitään patukkaa. Millä löysi? Lyöks tällä toisella? Kling! Ja terää poikki. Kaisi tosta mennä. Näkyy menee. Hajosi ihan eri puolelta. Joo. Voi voi. Ota mukkaa ja väistellä. Ei siinä paljon sitä enää. No ei sitä paljon siinä mitään. Mä sen kohdun. Hyvin lentää. Joo. Tässä vieressä saatanasti puunpalainen silmä. Kaveippi. Poltetaanko ne kikkareet siellä? Häh? Otetaan noin vaikka tuossa mukaan. Piisaaks? Niin otetaan tuossa, jos lähtee. Niin et sä ota sitä mukaan? En mä ota tätä koko systeemiä. Lyöt tuossa kiven päällä, mätkit sitä. Ja vittu, pomppi. Niin tulee. Mä otan nää nyt kätteen, ettei nää kastu oikein helvetin. Pappi, tämä tässä minun reppuun. Joo. Oi kauhee hei. Ihan sama kohta vai? Ei tää nyt tästä oikein aukee. No kai me noilla, kato kun mulla on niitä suttu. Joo, mulla on sitä suttua kans mukana. On tuollakin tuollakin. Jätkä ampuu siellä. Tähtääksä? Oikein yrititkö osua vaan? Osta sitä. Johan läks. Johan läks. Juuhan. Eikö tuolla aika suojainen paikka? Se vähän suojaisempi paikka. Siellä voi olla jotain. Eikö siinä tehdään ensin niitä puita?
Saa siihen niin valkeen viereen. Hei, saisitko näistä tota? Tässä on kauhe! Tässä on juoni juttu tätä. Ruokkeli, jos täältä löytyis. Tällä kerralla on kyllä mikkeä. Koitetaan, saisiko tuohon kipinällä syttyä tuolla. Kato, kun eihän, kun ei ennen muinoin ollut tota pumpulia. Joo. Ne kai käytti siis katajan kuoresta tätä ihan tätä pintaa. Tästä. Ihan sitä pintaa vai? Kuitua. Joo. Siis sillä konstilla, että ne otti sitä ja pehmenti sen käsien välissä tälleen. Mm. Niin tästähän tulee ihan tämmöstä suttua. Joo. Niin toi noin, niin se ottaa kuulemma kipinen. Joo. Viimeksi mä sitä kokeilin ja pistin tuohesta, tein sellaisen putken, kato. Joo. Pistin sinne vähän kaikkea siis tämmöstä, mitä mä löysin, ruohoa ja tätä, ja sit tipautin siihen semmosen, otin taikka tohon kankaaseen, niin ton kipinän, tipautin sen siihen, kyllä se puhaltamalla sytty. Juu, juu. Sä puhallat sinne vähän kosteita ilmaa. Niin, koitan sitä lähinnä lämmittää, mutta saataisiin jostain kuollut koivu jossain, niin voisi ottaa siitä tuohon. Tuota, kyllä sitä varmaan jostain löytyy. Eiköhän sieltä jostain. Tämmönen mun mielestä pirun hyvä paikka, kun on niinku sekametta. Täällä on, olet vielä. Niin. Kohta mitään sitten raivoa sinne, mutta on hyviä siellä. Tuolla. Hän, tosa. Joo. Onko siellä vielä edempänä? Tää on tököä pystys. Jaa, vähän. Vähän on liukas. Pulu, onko ihan liti märkä? Oo. Lita märkää se. Niin on, mut kato, eihän tuohon kastu kuin pinnasta. Niin. Sitten kastu läpi koskaan, kun siellä on parkkihoppa. Eiks toikin syty se pahka? Mikä? Pahka. Ei, se täytyis kuivata ensin. Ai, se on semmonen. Pahkaahan, siis onhan se, siis taula kääpähän on tämmöstä pahkaa. Juu. Mä en muista mihin puuhun tulevaa, olisiko se tämmöstä. Mutta se täytyy kuivata ensin ihan rutiin kuivaksi. Sitten sitä leikattiin ihan semmoista ohkasta suiroa. Ja tehtiin tällainen, siitä tulee ihan semmoista. Siitä tulee ihan semmoista, niinku toi tulee toi niinku pumpulia. Juu. Semmoista ihan, se on semmoista. Niin, niin. Niin siihen se napautettiin se kipinä. Joo. Se on. Hiukan hommansa.
repun sanka jättää tähän johonkin kiinni. Juu. Kyllä. Olemme perillä. Ei täällä nyt ihan niin helvetti. Tää oli nopea. Sisäänpäin. Ei lähe. Ei lähe. Sen verran, että märkää. Mä luulen, tai sitten tässä sytyssä on jotain vikaa, että on liian vähän sitä tavaraa. Vittu, koitetaan uudestaan. Ei mulla nää lopu. Kaikkea pitää olla. Ihan lisää. Vittu, pää ihan liki märkä. Ei pysy päässä, ei on niin märkä. Slip, slip. Näytkö sä itse sieltä? No minä en sitä nyt näe tähän, että näynkö minä sieltä. Ei voi, ei tuossa ollutkaan se peili tuossa. Näetkö sä nyt? Näyn mä nyt vähän. Katsopas nyt sit tänne päin. Nyt mä en näe kuin kädet. Kenen kädet? Tuosta peilistä siis. Ei, nyt mä näen niinku kokonaan. Joo, nyt kun mä katson tuolta ruudusta. Nyt mä näen tuosta peilistä. Mä ajattelin sitä juuri. Mä rupeisin asemoimaan sitä tässä samaa. Siinä sitten se vaan, että siihen täytyy oppia luottaa, että kyllä se, kyllä se kuvaa, kun se on. On kato. Nyt on hyvä käpy alla. Käpy selän alla. Tuosta laitu. Suoraan niska. Kosut. Tässä savu oli siinä määrin. Joku on märkä. Vittu, se jo sytty. Näkyy jo semmonen liaska. Haisi ainakin semmoisella. Kerran vielä. Se on tällä sytty, niin sitten otetaan... Kosa. Sitten otetaan bumbulia. Juu. Noin. Se on kiva. Rapisi jo siihen malliin. Jumalauta sytys sille. Täytyy vaan periksi antaa.
Eli tonne märkään. Kuollaan tänne sitten pakkaseen. No, koetaan nyt jotenkin. Vittu, että vituttaa. Oi moe. Sori. Ei mitään. Makkaratikkua tässä mietin. Tuossa on 200 saittoa.
Joo, repus. Voidaan mennä. Yksi poika niin... jäi sinne oksaan kiinni. Oi. Mikä se oli?